mullekin. Päivä. Ja tänne on semihiilarit, semmonen 250-300 grammaa tulee tänään. Niin muuten on siellä saa 40 pinnassa hiilarit. Okei, mä en kehtä hirveänä puhua, kun muut vielä nukkuu, niin mä alan kohta syömään ja palataan sitten paremmin asiaa, kun pystyy puhumaan. Pystyy puhumaankin, kun ei herätä muita. Eli 5. päivä syyskuuta. 5,5 viikkoa kisoihin. Ja päivä ensimmäiselle reenille lähössä. Rinta- ja ojentajat. Illalla hauvikset ja sarjojen välissä vattaa. Aikaisemmin mä oon tehnyt aamulla vaan rinnan ja illalla käjeet. Tai viime viikolla muutin sillä, että mä otin tuonne aamuun vähän enemmän, koska aamulla mulla on aina pikkusen enemmän virtaa, kun illasta aikaa on aina jo tankit vähän tyhjemmät, niin siellä teen sitten vaan hauvikset ja vattaa sarjojen välissä ja kardion. Vähän ollut nyt tässä itse sillä lailla pettynyt tähän omaan kuntoon ja tähän tekemiseen nähden, kuinka paljon mä teen tällä hetkellä ja kuinka vähän minä syön ja kuinka nälkäinen minä oon ja muuta, niin oottais vähän enemmän, mutta ei tässä auta voivotella, kun pitää vaan painaa menemään. Mutta sille, että toivon dietille lähteä, että tässä olisi tullut vähän helpompi, mutta kaikki dietit on aina erilaisia, siihen vaikuttaa niin moni asia. Niin moni asia vaikuttaa, että kaikki dietit on erilaisia. Että saa nyt nähdä. Mikään kauhean luottavainen mieli ei ole, mutta ei myöskään mikään aivan, että heittäisi hanskat tiskiin. Että semmonen aika neutraali. Onhan tässä vielä 5 viikkoa aikaa, että läskiäkin vielä on vaikka kuinka paljon, mutta semmoista. Ei kai. Mulla on nyt pitänyt vähän muuttaa päivärytmiä sillä lailla, että mä herään 4:30, koska Ailalla on loppunut äitiysloma ja se on mennyt töihin. Niin silloin kun Ailalla on aamuvuoro, niin mä vien pojat 7:00. Ja menen siitä tekemään ekan reenin. Ja sitten haen ne 11 jälkeen kotiin. Ja sitten Aila tulee 3 aikaan kotiin, niin mä lähden tekemään kakkosreeni sitten siitä. Ja sitten taas kun Ailalla on iltavuoro, niin mä herään silti samaan aikaan, koska mä haen pojat 6:30 illalla, niin mulla pitää keritä ennen sitä tehdä kakkostreeni. Ne menee 12 silloin Aila iltavuoropäivinä hoitoon. Niin vähän on siitäkin tullut nyt ylimääräistä silleen, että eilen illallakin oli vähän semmonen nuutunut olo itselle ja sitten piti poikien kanssa touhuta, niin kyllä siinä vähän pitää skarpata itsekin, että olisi jaksaisi jotakin tehdä. Mutta ei tämä ole kyllä lyhyt aika elämästä aina tämä dietin loppupätkä. Pitää yrittää ajatella positiivisesti, että nyt on tämä dietti mennyt vähän sillä lailla,
ehkä vähän enemmän miettivä viikko, että kuinka paljon vielä pitää kituuttaa, että ei ehkä ole se jotenkin vaan odottaa ehkä vähän, että loppus. Koska tuo edellinen off-season oli niin raju, 2 treeniä päivää ja paljon ruokaa ja joka reenissä niin paljon kaikki irti mitä lähtee ja ei se mikään helppo pätkä ollut off-seasonikaan, vaikka sai syyä, että koko ajan oli väsynyt silloinkin. Ja tämän kisan jälkeen kyllä pitää huilata vähän pitempään ja ottaa vähän pitempi semmoinen kevyempi kausi, että vaikka 3 kuukauttakin sillä, että ei kehittyisi ollenkaan, että pysyisi vaan paikallaan. 4 kuukauttakin ei varmaan tekisi pahitteisi yhtään. Ja sitten purut auki, saisi sen tekemisen meiningin taas sinne ja sillä lailla, että vähän semmoista pakkopullaa välillä. Mutta niin kai se on joka urheilulajissa silloin, kun tavoitellaan tuota sitä parasta mahdollista tulosta, niin ja tähätään korkeisiin sijoituksiin, niin kai se on. Tuskin se myllyllä Mikakaan tykkäsi jossa siellä suolla, kun se siellä juoksi. Ja että kyllä mullakin on paljon semmoista, että ei kiinnostaisi treenata, ei kiinnostaisi tehdä aerobista, ei kiinnostaisi syödä seitiä ja parsaa. Mutta ne on ne asiat, mistä me opitaan, kun silloin kun ei kiinnosta ja sä teet silti se asia. Niin ei semmosesta opi mitään, että jos on mukavaa ja sä teet sitä. Vaan niistä, mikä aina kun mennään sinne omalle epämukavuusalueelle, niin niistä asioista oppii. Että ei mullakaan aina kiinnosta tätä tehdä, mutta teen silti. Koska se tavoite ja se halu olla siellä huipulla on kuitenkin. En tiedä, sitä on vaikea selittää. Vaikea selittää, että ei tavallaan tarvi mitään motivaatiota siihen, vaikka mulla ei kiinnosta treenata, minä treenaan silti. Ja parhaan mahdollisen reeni siihen kohtaan, kun pystyy, ja that's it. Vähän niin kuin ei olisi muuta vaihtoehtoa. Että vaikea selittää. En tarkoita sitä, että mä innohaisin treenaamista, mutta välillä on vaan semmosia päiviä ja treenejä, että ei vaan kiinnostaisi, mutta silti tekee. Mutta se on se, joka on asettanut itselle sen rajan. Rimaan korkealle, niin ei se auta sitten, jos ei vähän haluttaisi treenata, niin jättää menemättä vaan. Pitää treenata, että pystyy ylittämään se oman rimaan, minkä on asettu. Niin. Tuli just tähän salin pihalle, niin lähdetään pudaan rinta- ja olokapäät. Ei olokapäätköjä, ojentajat.
Thank you.
Lataa iltapäivällä. Reeni puluksi. Ui. Semmonen puolentoista tunnin rypistys. Sitten kanalle ja riisille ja sähköpostihommia ja kirjanpitäjällekin pitäisi käydä viimeisen lappuja, mutta en tiedä jaksanko tänäänkään. Se mulla piti vielä jatkaa tuosta ennen salille tuloa, kun sen huomaa siitä, että mulla on mennyt vähän yli nyt tämä kun ei kiinnosta ei yhtään mikään muu, että Facebookissa ei jaksa jutella kellekään kirjoittaa ja niin paljon lujaa painanut menemään tässä viime kisojen jälkeen, että ei syty oikein millekään ja menee vaan niin sillain sumussa päivästä toiseen tätä reenihommaa. En tiedä kuuluuko se olla sillä lailla tässä, kun tavoitellaan sitä huippua, mutta huippua tai omaa parasta. Mutta vähän niin kuin alkaa tuntumaan siltä, että pikkusen pitäisi höllätä ja keskittyä vähän muuhunkin lapsiin. Ja kisan jälkeen mä aion tähän valamennushommaan sillä lailla kiinnittää vielä enemmän huomiota. Totta kai nyt mikä tein työt ja sillä lailla, mutta aina pystyy parantamaan joka asiassa, niin mä aion siinä parantaa sitten vielä ja ottaa reenaamisen kannalta pikkusen rennommin jonkun aikaa tuon kisan jälkeen. Tietenkin riippuu miten se menee, että toivottavasti menestyisi siellä, niin pystyisi ottaa höllimmin sitten. Että mutta mä pelkään vähän sillä lailla, että mä en pärjää siellä. Ja mulla sitten alkaa ärsyttämään. Niin mä vaan jatkan. Mutta katsotaan. Ei mietitä sitä vielä, mietitään sitten kisan jälkeen. Mutta ei kai siinä 5 viikkoa painaa vielä hiileen, niin sitten saa levähtää. Eihän tämä nyt lopullista ole, mutta ajattelin vaan, että jaan teille vähän näitä fiiliksiä, mitkä on koska koen, että haluan, tekin tiedätte, ja jakaa tätä projektia teillekin. Mutta ei kai, menen tuohon kotiakanalle ja riisille ja työhommia ja levähtää siinä. Ja varmaan pitää nukkua pikku päikkärikki. Pää aivan tyhjä. Lokomia vuntsikka. Chicken and rice. Pääsin kaupassa muutamalle päivälle parsakaalia tietenkin. Kananmunia muutama, nämä nyt ei kestä kauan, niitä saa koko ajan hakea. Jauhelihaa, tänään on kakkosen jälkeen jauhelihaa, muuten sitä ei olekaan. Muutama filesuikalle, herkkusieniä, vähän täyttämään mahaa. Ja Leolle viinirypäleitä otin. Pataattia. Tänään on ennen kakkosreeniä pataattia. Muutama seipaketti ja paprikajauhetta ja valkosipulijauhetta. Kello tulee nyt 11. Syön 12.
sitten pojat lähtee hoitoon ja Aila töihin, niin mä varmaan nukaan pikkusen aikaa. Ja sitten 3 syönti ja 2 rääni. Hyvä. Leo. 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 Sanoppa YouTubelle terve pitkästä aikaa. Sanoppa. Sanoppa YouTube terve. Vilkutappa YouTubelle. Hyvä. Mitä sä hommaat? Mikä se on? YouTube. Onko se joku äiti hiusjuttu? Joo. Mä se juttu tuolla. Joo. Sanoppa YouTube. Sanoppa esille, minne sä tänään lähet. Minne Leo menee? Hoito. Hoito, joo. Älä pistä sun yäk. Täällä mulla on kannaa, hieman punaisipulia, hieman herkkusieniä ja pikkusen parsakaalia. Veessä on hauduttanut nuo sipulit ja herkkusienet tuolla, niin siellä ne dullee. Jokohan nämä olis valmiit? Let's see. Ehkä vähän aikaa saa vielä olla, ei aivan. En tiedä, on ne jo. Mä tykkään, että veitti mennä aika pehmeästi läpi. Yleensä mä teen mikrossa. Mutta nyt kokeilin uunissa. Ihan mukavaa vaihtelua, pientä vaihtelua. Okei, kello on 3. Syön tuota tämän ruuan. Ja lähden reenaan hauikset ja aina sarjan välissä tein sitten vattaa ja 35 minuuttia kardiota hinkkaa vielä siihen päälle sitten. Tuun kotia syömään ja hain pojat ja iltapalaa ja nukkumaan. Siinähän sitä on. Okei, mä alan syömään. Ja tässä on final product. Täydellinen. Kakkosreeni käyty tekemässä ja siinä salilla sitten huomasi, että ei saatana, jäi kamera kämpille keittiön pöydälle. Mutta siinä on nykyään iltaisin niin paljon ruuhkaakin tuossa salilla, että ei kehtaa hirveänä kuvailla, koska kaikki ei tykkää olla tulla kameralle. Okei, kello tulee varttivalle 6. Mä syön tuota ja lähden hakkeen pojaa puoli 7 hoijosta ja ei sen ihmeempi, alkalleen päivä pulukassa taas. Yksi päivä lähempänä kisoja ollaan. Mutta ei kai, mä tuota sunnuntaina kuvailen taas tuota vähän enemmän semmosen, missä mennään kuntoa ja muuta, niin julkaisen sen sitten sunnuntai-iltana. Sunnuntaina, eli katsotaan paljon painoja ja muuta. Nyt oli 92 piste jotakin sunnuntaina, että se tippui yli kiloa viime viikon aikana, että alettiin revittää enemmän. Että katsotaan paljon nyt sunnuntaina painoja. Muutenkin käydään enemmän tiettiä läpi sitten sunnuntaina. Okei, tilaa YouTube-kanava, kommentoikaa, peukkua ylös tai alas, jos et tykkää videosta, jne. Se on sunnuntai. Moro!